Tämmönen aamu toi erilaisen erän tänään kentällä. Hieno voitto KV:sta. Onnittelut siitä. Kiitoksia, kiitoksia. Millainen peli sun mielestä oli? Aika hyvä oli siellä. Tää on tietenkin, ollaan joukkueena niin asioissa menty eteenpäin. Ja ollaan käyty asioita erittäin paljon, ollaan viisikoittaa ja yksilötasolla ja näin edelleen. Pitää niin saada niitä yksilöt enemmän irti siitä ja joukkuepeli myöten. Joo, ihan ok peliä, mutta on meidän vielä tekemistä, mutta sanotaan näin, että ensimmäiset pisteet täällä näin ja eka voitto, niin hieno asia. Niin, rosteri on aika paljon viilattu ja taktiikkaa on nähtävästi vähän muutettu varovaisemmaksi tai ainakin tiivistetty pakkaa jotenkin tuntuu siltä. No on sitä, että on tuossa tullut pieni loukkeen tullut, yksi on tullut, Milkka tullut Sivosen Miikalle, mutta sanotaan näin, että hieno säätö ja ei mitään niin isoja sääntöjä. Ennen kaikkea, että uskotaan se omaa juttua, mitä me tehdään. Ja pojat tulisi vähän onnistumisiin siinä, niin kyllä se sitten aukeaa sen. Treeniässä on oltu hyvin, mutta vielä kun saadaan siirrettyä tänne kentälle. Niin, aikaisemmissa ottelussa tuntui, että puolustus vähän vuosi ja oli vähän epävarmuutta. Nyt saatiin yllättävän tiiviiksi toi kuitenkin. No joo, että kyllähän se silleen, että jos me keskiarvo oli ennen tätä päivää, niin 5 päästettyä maali per ottelu ja pelataan 2x15 minuuttia, niin kyllähän sen kaikki tietää, että ei se voi häviä. Että ei se voi muuta maasta, mutta vaan häviä näitä otteluita. Nyt laitettiin puolustus, tilkettiin vähän paremmin vielä, keskityttiin siihen ja vähän hyökkäyspeliä terävöitettiin. Niin puolustus toimii, niin hyökkäyspelikin toimii. No niin, ei muuta kuin nyt lähdetään nauttimaan tästä voitosta ja toivottavasti lisää tulee vielä tänään. Katsotaan, yrittää tehdä parhaimmin, että kehittää joukkuepeli edelleen. Hyvä, kiitos. Kiitos.